päästään vihdoinkin käynnistelemään tätä uuden ohjelmakauden ensimmäistä hankkehakukierrosta tässä lähiaikoina. Ja siihen liittyen tänään sitten meillä on tämmöinen ensimmäinen rahoitusinfo. Ja tänään käsitellään ESR Plussaa ja ympäristö- ja EAKR-hankkeita, jotka ovat siis ELY-keskuksen rahoittamia kokonaisuuksia. Ja mä olen Riitta Ilola, toimin rahoituspäällikkönä täällä ESR-hankkeissa. Ja tässä aluksi kerron yleisesti näitä asioita ja sitten meidän rahoitusasiantuntijat sitten kertovat tarkemmin näitä sisältöjä päivän aikana. Ja meillä on tarkoitus, että semmoinen noin tunnin kuluttua sitten pidetään tauko. Ja ensin on nämä ESR-asiat ja sitten ympäristö- ja EAKR-asiat on sitten sen jälkeen, mutta tässä aluksi toki molempia koskevia asioita. Ja meillähän tosiaan on käynnistymässä uusi ohjelma, uudistuva ja osaava Suomi 2021-2027 alue- ja rakennepolitiikan ohjelma. Ja siitä pikkusen tarkemmin kohta. Ja tosiaan tämä tilaisuus tallennetaan ja sitten kysymyksiä voisi esittää tuonne chattiin, että meillä aikataulusyistä ei ehkä lähdetä tässä niin kuin suullisesti vastaamaan. Chattiin voi esittää kysymyksiä ja meidän asiantuntijat on varautunut siellä vastaamaan niihin. Ja mikäli sitten kysymyksiä jää vastaamatta, niin kaikki kysymykset kootaan yhteen ja kirjataan niihin vastaukset ja ne sitten löytyy tilaisuuden jälkeen tuolta rakennerahastot.fi-sivulta siitä samasta paikasta, mistä tämä infotilaisuuden ohjelma tai tämä ilmoitus on ollut. Eli siellä rakennerahastot.fi, Pohjois-Suomi ja ajankohtaista ja siellä alla on sitten niitä tietoja. Ja kaiken kaikkiaan sitä haluaisin korostaa, että nyt kannattaa seurata noita rakennerahastot.fi-sivuja, sitä etusivua, mutta myöskin sieltä Pohjois-Suomen sivulta löytyy sitten kaikki hakuaikataulut ja hankehaut ja niihin liittyvät asiat, niin ilmoitetaan aina siellä niillä sivuilla, että kun sitä seuraa, niin pysyy aika hyvin ajan tasalla sitten. Mitähän olisiko tässä alkuunsa muuta sitten? Tosiaan tuo ajankohta on nyt tällä hetkellä suunniteltu tälle hankehaulle tuo huhti ja toukokuu, mutta se varmistuu sitten tässä lähiaikoina ja sitä kannattaa seurata sieltä RR-sivuilta. Ja mennäänpä eteenpäin sitten. Tällä dialla nyt on, tämä on varmasti aika monelle tuttu, mutta tämä mun mielestä kuvaa hyvin tätä kokonaisuutta, tätä ohjelman kokonaisuutta. Eli se koostuu tämä alue- ja rakennepolitiikan ohjelma EAKR:stä, eli Euroopan aluekehitysrahaston osiosta, ESR:stä, Euroopan sosiaalirahasto plussasta ja sitten tästä JTR:stä, eli oikeudenmukaisen siirtymän rahasto. Sekä EAKRissa että ESR:ssä on kummassakin kolme toimintalinjaa, jotka tässä kuvassa näkyvät noina harmaina palkkeina tuossa. Ja niiden sisällä on sitten näitä teemoja, joista sitten tulee tarkemmin tässä myöhemmin. Ja JTF:n tilanne on sellainen, että sitä ollaan valmistelemassa ja se taitaa esimerkiksi Pohjois-Pohjanmaalla tällä hetkellä olla Pohjois-Pohjanmaan esitys tuolla maakunnan yhteistyöryhmän käsittelyssä tänään. Siitä sitten kuulemme myöhemmin mahdollisesti kesällä tai syksyllä. Siihen palataan sitten erikseen, että sitä ei tänään käsitellä. Ja mennäänpä sitten eteenpäin. Ja tähän dialle on sitten kerrottu ihan yleisesti näitä aluekehitysrahaston tavoitteita, mitä tällä ohjelmakaudella halutaan korostaa. Eli siellä kussakin maakunnassa on tehty nämä älykkään erikoistumisen suunnitelmat, niin myöskin tällä EAKR-rahoituksella halutaan tukea tätä älykästä erikoistumista.
Lisäksi halutaan tukea myöskin tätä yhteistyötä yritysten ja julkisen sektorin ja TKI-toimijoiden välillä, että aikaisempaa tärkeämpänä nähdään, että on nämä kaikki toimijat yhdessä kehittämässä asioita. Sitä halutaan tukea. Innovaatioiden käyttöönottoa, elinkeinojen uudistumisen vauhdittamista halutaan tukea. Ja sitten vihreää siirtymää ja digitaalisuutta, jotka myöskin on hyvin ajankohtaisia asioita. Niihin liittyen ilmastonmuutoksen hillintä ja sopeutuminen on tärkeää ja kiertotalous, uusiutuva energia, energiatehokkuus. Ja niin EACRissa kuin ESR:nkin puolella niin halutaan, että tuloksiin ja vaikuttavuuteen kiinnitetään erityistä huomiota tällä ohjelmakaudella ja kaikissa hankkeissa. Eli halutaan saada muutoksia aikaan, positiivista kehitystä. Ja sitten mennään tähän ESR:n puolelle, eli ESR Plussa. Ne keskeiset teemat on tähän nostettu, mitä siellä edelleen on. Tuttuakin työllisyys, osaaminen, yhdenvertaisuus ja osallisuus on tärkeitä isoja kokonaisuuksia, kaikki nuo kolme. Ja sen lisäksi uutena on tämmöinen sosiaaliset innovaatiot, jossa keskeistä on tämä lastensuojelun toiminnan kehittäminen perheiden kautta myöskin vaikutetaan sitten lapsiin ja nuoriin. Ja ruoka-apu on sitten Ruokaviraston kokonaisuus, ja siitä me ei tänään puhuta, mutta se on osa tätä ESR Plussaa. Ja mennäänpä sitten seuraavaan. Eli tässä on sitten yleisellä tasolla kerrottu ESR näistä tavoitteista. Eli ESR Plussassa on edelleen niin kuin tärkeää se, että kehitetään ihmisten työllisyyttä, osaamista ja osallisuutta. Ja sitä on tärkeää tehdä toki yhteistyössä työnantajien, yritysten ja muiden toimijoiden kanssa. Tavoitellaan korkeaa työllisyysastetta ja sitä tuetaan muun muassa koulutuksella, valmennuksella, erilaisten palveluiden kehittämisellä, osallisuuden edistämisellä, työelämän kehittämisellä ja niin edespäin. Pääasiassa meillä on työikäinen väestökohderyhmänä, mutta lapsiin ja perheisiin vaikutetaan aikuisten kautta pääasiallisesti. Mutta toki ne on niin kuin aikaisempaa vahvemmassa roolissa, etenkin nuoret on tärkeä kohderyhmä. Ja tässä, niin kuin tuossa edellisessäkin, on tämä vaikuttavuus, muutoksen aikaansaaminen tärkeä. Halutaan, että kaikki ihmiset pääsevät työhön tai koulutukseen tai tavalla tai toisella osallistumaan toimintaan. Ja sitten voitaisiin mennä eteenpäin. Sitten tässä on tämä kokonaisuus tästä uudistuva ja osaava Suomen niin kuin toimintalinjoista. Tässä näkyy nyt vähän noita samoja asioita, mitä tuolla aikaisemmin, mutta vähän tarkemmin ehkä. Eli nuo kolme ensimmäistä toimintalinjaa, ykkönen, kakkonen ja kolmonen, ovat sitten EAKR-osiota. Ja sitten tämä nelonen ja vitonen on nyt niitä, joita ELY-keskus rahoittaa. Tällä hakukierroksella meillä on sitten auki tämä toimintalinja nelonen ESR:n puolelta. Tuo toimintalinja viitonen tulee haettavaksi syksyllä, mutta siitäkin kerrotaan kuitenkin tänään jotakin. Ja tähän on koonnut noin niin kuin viitteellisesti näitä myöntövaltuuksia tähän toimintalinja nelosen kohdalle. Eli kun aikaisemmin meillä oli jokaiselle niin kuin työllisyydelle, osaamiselle ja osallisuudelle oma toimintalinja, niin nyt ne on yhden toimintalinjan alla, mutta siellä on jokaiselle oma erityistavoite. Ja ne myöntövaltuudet jakaantuu sillä tavalla, että siitä kokonaispotista 35% on tuohon työllisyysosioon ja osaamisosioon, ja sitten osallisuuteen on 30%. Mutta että kaikkinensa, niin kuin meillä tässä näkyy nyt, 2 vuoden myöntövaltuudet tuossa toimintalinjan nelosen kohdalla euroina. Eli Pohjois-Pohjanmaalla meillä on käytettävissä tänä vuonna vuoden 2021 ja 2022 myöntövaltuudet, joka on runsas 17 miljoonaa.
Ja sitten Lapissa se on runsas 9 miljoonaa ja Kainuussa 7,5 miljoonaa. Eli vaikka nämä määrärahat on vähän pienentyneet, niin edelleen meillä on merkittävästi rahoitusta käytettävästä hyvin aluetta kehittäviin hankkeisiin. Eli sillä tavalla kuitenkin hyvä tilanne. Ja sitten tämä sosiaalisten innovaatioiden Suomi, niin siitä sanon vain kerron sen, että se on huomattavasti pienempi tuo myöntövaltuus siinä, että tässä näkyy 2 vuoden myöntövaltuudet, niin ne on tuolta vajaasta 400 000 tuonne vajaaseen 900 000. Siinä on 2 vuoden myöntövaltuudet, että sillä tavalla niin kuin, tärkeä kokonaisuus, mutta siihen ei ole euromääräisesti varattu niin suurta pottia kuin tuohon edelliseen kokonaisuuteen. Ja mennäänpä sitten eteenpäin. Tässä on sitten ihan tämmöisiä yleisiä hankehakemusta ja valintaa ohjaavia asiakirjoja, eli näihin kyllä kannattaa tutustua. Ja erityisen hyvin kannattaa lukea tämä ykköskohta, eli uudistuva ja osaava Suomi -ohjelma-asiakirja. Ja sieltä tietenkin, jos hakee ESR:stä, niin erityisesti ne ESR-toimintalinjat ja erityistavoitteet, ja jos EACRista, niin sitten sieltä puolelta. Mutta silmällä kannattaa tietysti koko ohjelma-asiakirjakin läpi, mutta siellä on kerrottu kaikki ne oleelliset asiat, että minkä tyyppisiä asioita voidaan rahoittaa, ketä on kohderyhmänä ja niin edespäin. Eli se on todella tärkeä niin kuin, ja kannattaa lukea ennen kuin alkaa kirjoittaa sitä hakemusta. No sitten jokaisen maakunnan maakuntaohjelma ja painotukset kannattaa, eli tässä tilaisuudessa meillä on mukana Lapin, Pohjois-Pohjanmaa ja Kainuu hanketoteuttajia, niin jokaisessa maakunnassa on oma ohjelma ja painotukset, ja niihin kunkin maakunnan painotuksiin kannattaa tutustua, ja ne asiakirjathan löytyy esimerkiksi maakuntaliittojen sivuilta. Ja toki sitten sieltä rakennerahastot.fi-sivultakin. No, ELY-keskuksen strategiaa tuetaan myöskin näillä, ja sitten tuolla erityisesti EAKR-puolella tätä kunkin maakunnan älykkää erikoistumisen strategiaa, niin kuin jo oli vähän puhettakin tuossa. Ja kaiken kaikkiaan oleellista on se, että kun meillä toimintaympäristö elää ja muuttuu kovasti, niin kuin tälläkin hetkellä tiedämme, että se on monella osaa muuttunut, niin seurataan niitä toimintaympäristön ja alueen haasteita ja tarpeita ja pyritään vastaamaan niihin hankkeilla, että kehittämään niihin ratkaisuja ja eteenpäin menemistä niissä asioissa. Joo, no sitten. Tässä on vähän tämmöinen pienellä tihrustettu dia, mutta halusin sen kuitenkin tähän ottaa. Eli tämä kertoo pääpiirteissään tätä rahoitusprosessia ESR-hankkeissa ja näissä EAKR-ympäristöhankkeissa. Eli tästä ei nyt varmaan kaikkia kannata lukea tarkkaan, mutta se, että ehkä nuo keltaisella merkityt on ne pääkohdat. Eli kun hakemus saapuu, niin meillä otetaan hankkeet käsittelyyn. Meillä on semmoinen kokous, jossa valitaan aina käsittelijä, kuka ottaa minkäkin hankkeen valmisteltavaksi. Ja sen jälkeen sitten käsittelijä ottaa sen hankkeen käsittely, ja siitä tulee sitten ilmoitus myöskin sitten hakijalle sähköpostitse. Ja käsittelijä alkaa valmistella tätä hanketta, eli meidän rahoitusasiantuntija, ja tekee hankkeen arviointia, pisteytystä, valintaesitystä. Ja sitten meillä on erilaisia hankeryhmiä ELYn sisällä. Vähän riippuu, Lapissa on vähän omanlaiset, Kainuussa omanlaiset ja Pohjois-Pohjanmaalla omanlaiset, mutta kuitenkin se ajatus ja idea on se, että niitä hakemuksia ei katso eikä lue ainoastaan yksi tai kaksi henkilöä, vaan niitä on laajempien asiantuntijoiden
laajempi asiantuntijaporukka, joka niihin voi ottaa kantaa. Eli meillä on ELY-keskuksen asiantuntijoista koostuvia ryhmiä, jotka antavat kommenttinsa, näkemyksensä niihin. Ja sitten sen jälkeen, tai nämä voi vaihdella nämä järjestykset, mutta joka tapauksessa meillä on sitten tämmöinen eurorahoitusryhmä, jossa me asiantuntijaporukalla sitten käydään läpi ja hankkeet tosiaan pisteytetään ja laitetaan tärkeysjärjestykseen tai rahoitusprioritointijärjestykseen maakunnittain ja erityistavoitteittain. Tarvittaessa rahoitusasiantuntijat pyytävät sitten hakijoita täydentämään hakemuksia ja kysytään tarkennuksia tarpeen mukaan. Ja sitten näiden, kun ELY-keskuksessa on sitten kanta muodostettu ja hanke on siinä vaiheessa, niin sitten ne hankkeet menevät maakunnan yhteistyöryhmän sihteeristön käsittelyyn. Tämä on joka maakunnassa samalla tavalla, että sinne menee. Ja sitten isot hankkeet, eli esimerkiksi Pohjois-Pohjanmaalla yli 400 000 olevat julkisen rahoituksen hankkeet, niin maakunnan yhteistyöryhmän käsittely. Ja kun ne on sitten nämä käynyt ja tarvittavat täydennykset ja muutokset hankkeisiin on tehty, niin sen jälkeen voidaan tehdä sitten rahoituspäätös hankkeesta. Yleensä tämä kestää muutaman kuukauden. Meillä on tavoitteena ollut tällä päättyvällä ohjelmakaudella, että 4 kuukaudessa vähintään, mutta joskus ne menee nopeastikin, mitä paremmin hakemus on valmisteltu, sen ripeämmin se käsittely sujuu, että siinä mielessä kannattaa siihen kiinnittää huomiota. Ja semmoinen olisi se prosessi sitten, että sillä tavalla, että ihan heti ei kannata odottaa vastauksia, vaan meidän tosiaan huolella vaan käsitellään eri ryhmissä ja sillä pyritään varmistamaan sitä, että se kohtelu, asiakkaiden kohtelu on tasapuolista ja siellä tulee erilaiset asiantuntijoiden näkemykset huomioitua. Ja tosiaan sitten tärkeää on se, että ne vastaa niihin ohjelma-asiakirjaa ja maakuntaohjelmiin ynnä muihin sitten sisällöltään. Hyvä, ja sitten katsotaanpa, mikä siellä on seuraavana. Eli tuo oli tuosta alueprosessista. Tässä pari diaa sitten on näistä niin sanotusta valtakunnallisista teemoista. Eli kun nuo äskeiset prosessit ynnä muut koskee tätä alueosiota, niin sen lisäksi sekä ESR:ssä että EAKR:ssä on niin sanottuja valtakunnallisia kokonaisuuksia, jotka ovat niin kuin koko valtakunnan alueella haettavissa. Ja ESR:n puolella näitä valtakunnallisia teemoja on 12. Ja tässä näkyy nyt nämä sisällöt, otsikot. Eli siellä on työmarkkinoiden kohtaantoon ja työmahdollisuuksiin, maahanmuuttajiin ja yhteiskunnallisten yritysten liiketoimintaedellytysten parantamiseen, työelämän kehittämiseen on merkittävän kokoinen potti, 27 miljoonaa reilut, niin valtakunnallinen, ja sitten jatkuvaan oppimiseen 38 tai vähän 39 miljoonaa. Ja sitten on luova- ja kulttuurialan innovaatio-osaamiseen, lasten, nuorten ja perheiden palvelujen kehittämiseen ja hyvinvoinnin edistämiseen, vaikeasti työllistyvien tukemiseen, yhdenvertaisuuden ja tasa-arvon edistämiseen ja huono-osaisuuden torjuntaan ja sitten osallisuuden, sukupuolten tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden tukeen ja koordinaatioon. Ja sitten sosiaalisten innovaatioiden koordinaatiohanke. Näistä kaikista tulee tietoa sinne myöskin sinne rakennerahastot sivulle. Näissä on eri ELY-keskukset tai rakennerahasto-ELYt rahoittajina. Aika merkittävä osa näistä on Hämeen ELYllä, mutta Pohjois-Pohjanmaan ELY toimii näissä vitosessa ja kutosessa, eli työelämän kehittäminen, jatkuva oppiminen rahoittajissa. Ja näissä on meillä yhteyshenkilönä niin työelämän kehittämisessä Anne-Maria Kurvinen ja Marika Lindroth ja sitten jatkuvassa oppimisessa Henri Helander ja Marika Lindroth. Näistä tulee tietoa sinne rakennerahastot sivuille myöskin niistä hauista ja sisällöistä. Niistäkin
on sitten, voi olla myöskin omia infotilaisuuksia, että sitä kautta, ja näistä kyllä pyritään tiedottamaan myöskin laajasti. Se oli ESRn kokonaisuus, ja sitten myöskin EAKRn puolella on näitä valtakunnallisia. Näkyykö nyt kaikille, tuolta tuli joku viesti, että hyvä. Kyllä näkyy. Joo. Näkyy. Joo. Ja sitten tätä YM:n ympäristöministeriön hallinnon alan valtakunnalliset teemat, niin tässä on ne kolme kokonaisuutta. Eli energiatehokkuus ja kasvihuonepäästöjen vähentäminen. Siinä on välittävänä toimielimenä Pohjois-Pohjanmaan ELY-keskus ja yhteyshenkilönä on Paula Alho. Ja sitten ilmastonmuutoksen hillintä ja siihen sopeutuminen. Sama tilanne Pohjois-Pohjanmaan ELY-keskus välittävänä toimielimenä ja Paula Alho muun muassa yhteyshenkilönä. Ja sitten Hämeen ELYllä on tuo kiertotalouden edistäminen. Että tämmöiset on nämä valtakunnalliset kokonaisuudet. Näitä ei sinällään tänään käsitellä, mutta että nämä on niin kuin vaan tiedoksi, että näitä tosiaan sitten kannattaa seurata sieltä rakennerahastot.fi. Joo, nyt onkohan seuraava dia sitten jo, taitaa olla sitä. Joo, mennään takaisin vielä tuohon edelliseen. Elikkä mä oon tosiaan nyt käyttänyt minulle varatun ajan, ja tää oli tämmönen yleiskatsaus tähän alkuun, ja nyt sitten meidän rahoitusasiantuntijat esittelevät erityistavoitteittain näitä sisältöjä ja kokonaisuuksia, ja sitten siinä kahden pintaan pidetään tauko, ja sitten jatkuu tosiaan siellä EAKR-asioilla sen jälkeen, ja siinä lopuksi on sitten vielä kerrottu yhteystietoja sitten siitä seuraavasta tilaisuudesta, joka pidetään silloin 30.3. Ja siellä on sitten nämä kustannusmallit, palkkamallit ynnä muut sitten tarkemmin kerrottuna. Mutta minun osalta nyt hetkeksi lopetan tähän. Ja seuraavana, tai olikohan se Ville sitten seuraava? Kyllä. Elikkä hei vaan minunkin puolestani. Olen Ville Mehtälä. Ja samasta rahoitusyksiköstä kuin Riittäkin, ja toimin täällä Oulun toimipisteessä rahoitusasiantuntijana. Ja käyn nyt läpi tämän erityistavoitteen 4A tai 4.1 polkuja töihin ja sen niin kuin sisältöä ja painopisteitä lyhykäisesti. Tämähän on niin kuin nimensä mukaisesti se työllistämiseen liittyvä erityistavoite. Hyvin pitkälti on samoja painopisteitä kuin edellisessä ohjelmassa oli se toimintalinja 3.6.1 erityistavoite, mutta on tässä uusia painotuksia ja uusia mahdollisuuksia. Tämä niin kuin jakautuu tähän niin kuin työnhakijoiden työllistymiseen ja sitten työllisyyttä edistävien palveluiden kehittämisen, eli tehdään sitä asiakastyötä, mutta sitten myös kehitetään niitä rakenteita. Ja kokonaisuutena niin kuin painopisteenä on selkeästi työvoiman kohtaantoon liittyvät asiat ja rekrytointihaasteisiin liittyvät asiat ja niihin vastaaminen. Sitten myös niin kuin yrittäjyyden itsensä työllistämisen edistäminen ja yritysyhteistyö. Monin eri tavoin on semmoisia selkeitä asioita, mitkä tästä esiin nousee. Tässä kalvolla nyt nämä luetellut tuettavan toiminnan painopisteet on niitä, mitkä meillä tässä nyt auki olevassa haussa on niitä painotettuja asioita. Siellä ohjelma-asiakirjassa, mistä Riitta tuossa mainitsikin ja mihin todellakin kannattaa tutustua hyvin tarkoin, niin siellä on sitten paljon enempikin lueteltu näitä tuettavan toiminnan sisältöjä, ja toki kaikki ne on niin kuin rahoitettavia myös tässäkin haussa, mutta nämä on nyt mitä nyt painotetaan. Eli edistetään kohderyhmän henkilöiden pääsyä avoimille työmarkkinoille yrittäjäksi itsenäisen ammatinharjoittamiseen tai koulutukseen. Sitten hyödynnetään monipaikkaisuuden erilaisten työntekemisen tapoja
tavojen tarjoamia vaihtoehtoja. Siinä huomioidaan myös työ- ja perhe-elämän yhdistämisen mahdollisuudet. Sitten yhteistyössä yritysten muiden työnantajien kanssa räätälöidään etenkin osatyökykyiselle ja maahanmuuttajataustaiselle henkilölle työllistymismahdollisuuksia. Työvoiman ammatillisen ja alueellisen liikkuvuuden korostaminen on tässä myös tässä ohjelmassa selvästi esillä ja myöskin mukana muuttavien puolisoiden työllistymisen edistäminen. Näihin asioihin pyritään luomaan niitä kannusteita ja erilaisia käytäntöjä. Ja sitten ohjataan työnhakijoita rekrytointivaikeuksista kärsiville työn aloille. Eli siihen työvoiman kohtaantoon liittyvää sisältöä on nyt paljonkin. No sitten nämä työllistymistä tukevat palvelut ja niiden kehittäminen. Tässä haussa tosiaan erityisenä painopisteenä on vain nämä kaksi, mutta sielläkin sitten itse ohjelmassa painopisteitä on useita. Mutta nyt mitä tähän on nostettu, niin on sesonkityyppisillä aloilla työskentelevien työllistyminen, tukeminen ympärivuotisesti sekä tuetaan alityöllistettyjä henkilöitä heidän työuransa kehittämisessä. No sitten kehitetään yritysten alueiden toimialojen välisiä yhteistyömalleja ja rekrytointitoimia sekä lisätään rekrytointivaikeuksista kärsivien alojen ja työnantajien tunnettuutta, vetovoimaa ja mainekuvaa. Tämä mainekuva, tunnettuuden lisääminen varsinkin on semmoista niin kuin uutta sisältöä tässä ohjelmassa. No sitten tämä NSPA-rahoitus, eli Pohjoisen harvan asutuksen erillisrahoitus. Sillä rahoitetaan tämän erityistavoitteen mukaista toimintaa Pohjois- ja Itä-Suomessa huomioiden nämä kyseiset painotukset. Eli digiosaamisen kehittäminen ja hyödyntäminen ja työllisyyden edistämisessä, työllisyyttä edistävien osaamistilien, yksilöllisten osaamisratkaisujen edistäminen, työn eri muotojen yhdistäminen, ja tässäkin se työvoiman liikkuvuuden tukeminen, työllisyyttä tukevien palvelujen saavutettavuuden edistäminen, siellä taustalla pitkät etäisyydet ja laajakaista palvelujen digitaitojen mahdolliset puutteet ja niiden korjaaminen, työ- ja koulutusperusteisen maahanmuuton edistäminen ja se puolisoiden työllisyyden edistäminen. Nämä myöskin sen tavallaan niitä rekrytointihaasteita taklaamaan. Eli nämä on niitä Pohjois-Itä-Suomen harvan asutuksen erityisiä painotuksia. Mennään vaan eteenpäin sitten. Sitten nämä erityiset valintaperusteet, eli jokaisessa erityistavoitteessa on nämä omat erityiset valintaperusteensa, jonka mukaisesti sitten hakemukset pisteytetään. Eli nämä tässä ylhäällä näkyvät niin sanotut sisällölliset valintaperusteet, niin ne pisteytetään pisteellä 0-5 ja sitten nämä horisontaaliset painopisteet 0-3. Ja jokainen hakemus pisteytetään näiden mukaisesti ja ne tavallaan siinä käsittelyssä sitten hakemuksia vertaillaan näiden pisteiden mukaisesti. Mutta tässä erityistavoitteessa hankkeen toimenpiteillä tulisi edistää työttömien työelämän ulkopuolella olevien henkilöiden työllistymistä, tuottaa uudenlaisia ratkaisuja olemassa oleviin toimenpiteisiin yhdenvertaisuuden edistämiseksi ja syrjinnän ehkäisemiseksi, edistää kohtaantoa, ammatillista liikkuvuutta, edistää erilaisten työmahdollisuuksien räätälöintejä yhteistyössä yritysten ja muiden työnantajien kanssa, edistää toimijoiden osaamista, yhteistyötä ja monialaisten palvelujen hyödyntämistä koordinoidusti, tuottaa lisäarvoa olemassa oleviin palveluihin ja osaltaan vastata tunnistettuihin alueellisiin ja paikallisiin työvoimatarpeisiin ja sitten sukupuolten tasa-arvon edistäminen. Eli nämä on ne sisällölliset valintaperusteet ja sitten tuolla horisontaalisissa sukupuolten tasa-arvo
yhdenvertaisuus, syrjimättömyys, esteettömyys, kestävän kehityksen periaatteet ja EU-Itämeren alueen strategia. No sitä, mitä näillä hankkeilla tavoitellaan, eli tuotosindikaattorit, eli niitä tavallaan nuppilukuja, eli näissä hankkeissa tulisi olla mukana tietty määrä työttömiä henkilöitä, mukaan lukien pitkäaikaistyöttömät, ja sitten näitä kehitettyjä, tuettuja palveluita lukumääräisesti. Ja tavoitteena on, että nämä osallistujat sitten työttömät henkilöt olisivat koulutuksessa jättäessään toimen tai sitten olisivat työelämässä itsenäisessä ammatinharjoittajana yrittäjänä jättäessään toimen. Se on tavallaan se tulos, mitä tavoitellaan. Sitten myös palvelun laatua mitataan. Ja tässä erityistavoitteessa kohderyhminä on sitten työnhakijat, työttömät, työssä olevat ja työvoiman ulkopuolella olevat. Siinä on sitten määritelty vielä tarkemmin, että minkä tyyppisiä ryhmiä siihen sisältyy. Ja sen lisäksi sitten toimijoista, järjestöt, työmarkkinaosapuolet, yhdistykset, säätiöt, kunnat, koulutusorganisaatiot, yhteiskunnalliset ja muut yritykset, yrittäjät sekä työllisyyttä ja yrittäjyyttä edistävät ja kehittävät organisaatiot. Et nämä on ne kohderyhmät tässä erityistavoitteessa, hyvinkin laajaa kohderyhmää pystytään näillä toimilla tukemaan. Oliko tässä nyt tämä erityistavoite? Joo, eli siirrymme sitten seuraavaan. No niin. Joo, mennään sitten tuohon seuraavaan erityistavoitteeseen. Ja mä oon tosiaan Jaakolan Päiviä samasta toimipisteestä, eli Oulun toimipisteestä, samasta paikasta kuin Villekin. Ja käyn nyt sitten lyhyesti läpi tämä erityistavoitteen 4.2 tai 4G. Se on vähän kummallakin merkinnällä siellä ohjelma-asiakirjassa. Joo. Eli tässä erityistavoitteessa yhdistetään nyt sitten tätä jatkuvaa oppimista ja joustavia koulutuspolkuja. Ja sitten siihen on yhdistetty palvelujen kehittämistä ja sitten ennakointiin liittyviä toimintoja ja sitten myös tuo työelämän kehittämisen tavoitteita. Ja tässä nyt tietenkin, kun työelämä muuttuu paljonkin, niin on tarvetta tämmöiselle osaamisen kehittämiselle ja jatkuvan oppimisen päivittämiselle. Ja myös tuo digitalisaatio tuo uusia osaamistarpeita, joihin tällä erityistavoitteella pyritään sitten vastaamaan. Eli tässä tämänkin myötä niin kun pyritään helpottamaan sitä osaavan työvoiman saamista työmarkkinoiden käyttöön. Ja luodaan tosiaan semmoisia yhdenvertaisia mahdollisuuksia sitten oppimiseen. Ja tässä on erityisesti näitä yksilöllisiä, ajasta ja paikasta riippumattomia jatkuvan oppimisen koulutuskokonaisuuksien tarjontaa, mitä kehitetään. Ja myös tuo oppimista tukeva pedagogiikka, sen kehittäminen on tärkeässä roolissa ja jatkuvan oppimisen koulutusrakenteiden ja oppimisympäristöjen kehittäminen. Ja myös tuommoista luovan ja muiden alojen osaamisen hyödyntämistä pyritään sitten tukemaan jatkuvan oppimisen avulla. Ja näillä pyritään siihen, että saataisiin monipuolistettua elinkeinorakennetta. Ja erityisesti kiinnitetään huomiota sitten älykkään erikoistumisen tavoitteisiin ja kasvu- ja rakennemuutosalojen tarpeisiin. Eli näiden tarpeisiin pyritään kehittämään koulutuksen laatua ja tarjontaa.
Ja tuo digitalisaation hyödyntäminen, se on erityisessä painotuksessa tässä erityistavoitteessa myös, ja sitten siihen liittyvää osaamista kehitetään muun muassa työpaikoilla. Yrittäjyyden ja liiketoimintaosaamisen lisääminen myös on tärkeässä roolissa koulutuksessa ja työelämässä. Ja niin kuin Villekin tuossa sanoi edellisen erityistavoitteen kohdalla, niin myös tässä on nyt otettu vain esille muutamia sieltä ohjelma-asiakirjan tuettavasta toiminnasta. Eli nämä on semmoisia, mitä painotetaan nyt tässä ensimmäisessä haussa. Mutta myös ne muut tuettavan toiminnan teemat, niin mitkä on siellä ohjelma-asiakirjassa mainittu, niin ne on myös avoinna tässä haussa, että ei rajata sitä pelkästään näihin. Että kannattaa lukea se ohjelma-asiakirja ja erityistavoitteen tuettava toiminta sieltä läpi. No, palvelujen kehittämisen osalta sitten on tässä ensimmäisessä haussa nostettu tämä kansainvälisten osaajien rekrytointi tähän näkyviin. Eli pyritään saamaan uusia osaajia tänne Suomeen ja sitten integroimaan jo maassa olevia osaajia. Voidaan mennä sitten seuraavaan. Eli sitten toinen tämmöinen laaja teema tässä erityistavoitteessa on tämä työelämän kehittäminen kokonaisuus. Ja siinä tavoitellaan semmoista hyvää työelämää. Ja kiinnitetään huomiota työssä jaksamisen ja työn ja yksityiselämän yhteensovittamiseen ja työyhteisöjen monimuotoisuuden lisäämiseen. Ja näihin pyritään sitten edistämällä osaamista ja toimintatapoja, jotka parantaa samanaikaisesti tuottavuutta ja tuloksellista työn tekemistä sekä kaikkinensa sitä työhyvinvointia. No, sitten tavoitellaan sitä, että kehitetään oppimismyönteisyyttä ja luodaan semmoisia kouluttautumismahdollisuuksia. Ja kehitetään niiden avulla mikro- ja pk-yritysten ja muiden organisaatioiden osaamista. Erityisesti painotetaan tätä ikäjohtamista ja osaamisen johtamista. Eli näihin pyritään sitä osaamista lisäämään. Ja tietenkin tuossa oli myös noita digitaalisten ratkaisujen hyödyntäminen liittyy oikeastaan tähän, että niitäkin käytetään sitten välineinä hyväksi. Sitten tämä pohjoisen harvaan asutuksen alueen erillisrahoituksen painotukset. Eli kun meillä pohjoisen alueella on pitkät etäisyydet, niin on sitten tärkeää kehittää tätä koulutuksen saavutettavuutta ja että saavutetaan työssä olevaa väestöä ja vaikeasti työllistyviä ihmisiä koulutuksen piiriin. Ja parannetaan yrittäjyyden toimintaedellytyksiä ja sitä kautta sitten kasvatetaan innovaatiopotentiaalia. Ja sitten myös on tärkeää tämä uusien osaajien ja työntekijöiden saaminen alueelle, eli koulutus- ja työperusteisen maahanmuuton toimivuuden edistämiseen kiinnitetään sitten huomioita ja kehitetään toimintamalleja. Ja myös tuo matkailu- ja tapahtumatuotantoalat on tärkeässä roolissa täällä pohjoisen alueella, eli pyritään vahvistamaan näitä aloja edistämällä osaamista ja verkostoitumista ja työvoiman saantia. Ja sitten myös tämmöinen luovien alojen ja muiden toimialojen välisellä yhteistyöllä ja digitaalisten palvelujen hyödyntämisellä voidaan näitä painotuksia sitten toteuttaa. Ja mennään sitten seuraavaan.
Joo, sitten tässä erityistavoitteessa on myös nämä omat erityiset valintaperusteet, joiden mukaan hakemukset pisteytetään. Ja niin kuin Villekin tuossa sanoi, niin pisteytys on 0-5 pistettä ja horisontaaliset valintaperusteet sitten 0-3 pistettä. Ja nuo horisontaaliset valintaperusteet on samat kuin tuossa aiemmassakin erityistavoitteessa. Mutta sitten nämä erityiset valintaperusteet, niin tässä erityistavoitteessa kehitetään erityisesti sitten näitä, tai painotetaan näitä uudenlaisia koulutuksen ratkaisuja ja lisäarvoa olemassa oleviin toimenpiteisiin, eli uutuusarvoa painotetaan. Ja sitten täällä on koulutuksessa aliedustettuihin ryhmiin kuuluvien osaamisen edistäminen ja työllistymismahdollisuuksien lisääminen sitä kautta. Ja myös koulutuksen tarjoajien ja työnantajien yhteistyötä edistetään ja ammatillista liikkuvuutta ja kohtaantoa parannetaan. Sitten arvioidaan myös tätä toimijoiden, että hanke edistää toimijoiden osaamista ja yhteistyötä ja monialaisten palvelujen hyödyntämistä. Ja työhyvinvointi, työn tuottavuus, niiden edistäminen arvioidaan myös. Uudenlaiset ratkaisut ja lisäarvo olemassa oleviin toimenpiteisiin on myös yksi valintaperuste. Ja yrityksille ja yksilöille edistetään sitä tukea muutostilanteissa. Sukupuolten tasa-arvo on myös yksi valintaperuste, mitä arvioidaan hankkeessa. Voidaan mennä sitten seuraavaan. Ja näissä tämän erityistavoitteen indikaattoreiksi on valikoitunut sitten, että hankkeessa seurataan näitä työelämän ulkopuolella olevien lukumääriä ja sitten työllisten lukumääriä. Lisäksi seurataan alle 30-vuotiaiden määrää. Sitten on myös tämä kansallisella, alueellisella tai paikallisella tasolla tuettujen viranomaisten tai julkisten palvelujen lukumäärä yhtenä seurattavana indikaattorina. Ja tuloksena hankkeilla sitten pyritään siihen, että osallistujilla olisi ammattipätevyys, kun he lopettaa hankkeessa mukana olon, tai sitten, että he ovat työelämässä, kun he lopettaa hankkeessa mukana olon. Ja palvelun laatua arvioidaan myös yhtenä indikaattorina. Siinä on semmoinen keskiarvo. Keskiarvon mukaan sitten arvioidaan sitä. Kohderyhmät tässä erityistavoitteessa on varsin laajat, eli työikäinen väestö, ja sinne kuuluu sekä työssä olevia että työttömiä, ja sitten opiskelijoita, ikääntyneitä, koulupudokkaita, maahanmuuttajataustaisia henkilöitä. Ja sitten toisaalta on näitä yrityksiä ja organisaatioita, niiden työntekijöitä ja työnantajia. Ja myös järjestöt, yhdistykset, säätiöt, kunnat ynnä muut organisaatiot kuuluu sitten tämän erityistavoitteen kohderyhmiin. No niin, mennään varmaankin seuraavaan erityistavoitteeseen. Kiitoksia. Jep, kiitoksia. Tosiaan jatketaan suoraan. Kiitos. Tänne yhdenvertaiseen osallisuuteen tänne erityistavoitteeseen. Mä olen tosiaan Verna Piirainen ja Kajaanin toimipisteestä sitten käsin työskentelen. Tuolla alkupuolella tulikin jo esille nämä eri erityistavoitteiden painotukset, ja varmasti suuri osa teistä tuntee tämän päättyvän ohjelman ja sielläkin tietävät, että tämä osallisuusteema on ollut niin kuin merkittävässä roolissa, mutta että nyt sitten alkavalla ohjelmakaudella tämä osallisuus
osallisuus vielä erityisesti niin kuin painottuu enemmän, eli se 30% siitä rahoituksesta sitä kohdistetaan tänne, kun se aiemmassa ohjelmassa oli se 20. Ja tälläkin on hyvin paljon tämmöisiä tuttuja sisältöjä, mutta myöskin uudenlaisia niin kuin näkökulmia sitten tuotu mukaan tähän uuteen ohjelmaan. Ja täällä yhdenvertaiseen osallisuuteen, eli erityistavoite 4H tai 4.3, riippuen siitä, että katsoako ohjelma-asiakirjaa vai sitten sitä eurohakujärjestelmää, niin yhdenvertaiseen osallisuuteen täällä nämä keskeiset sisällöt on jaettu 3 erilaiseen niin kuin yläotsikkoon. Tässä ensimmäisessä on keskiössä ehkä eniten tämmöinen niin kuin yleisempi niin kuin osallisuuden edistäminen ja yhtäläisten mahdollisuuksien tarjoaminen kohderyhmäläisille. Sitten tämä kakkososio painottuu enemmän tähän työllistymisnäkökulmaan ja sitten kolmas osio erityisesti niin kuin toimia verkostoihin ja niiden palveluiden kehittämiseen. Ja nyt sitten tosiaan tässä ensimmäisessä haussa, joka meillä piakkoin avautuu, niin sinne on nostettu muutamia näitä keskeisiä sisältökohtia, mihin erityisesti haetaan hankkeita, mutta toki siellä ohjelma-asiakirjassa sitten kun tutustutte siihen, niin siellä on paljon muutakin ja tosiaan niihinkin voi sitten hakemuksia laittaa sisään tässä haussa. Tässä ensimmäisessä osiossa tämä yhtäläisten mahdollisuuksien osallisuuden edistäminen, niin kun me puhutaan nyt tässä erityistavoitteessa juurikin näistä kaikkein heikoimmassa työmarkkina-asemassa olevista henkilöistä, niin heidän osallisuuttaan ja etenemistään yhteiskunnassa, koulutuksessa, työmarkkinoilla pyritään edistämään ja tarkoituksena on torjua huono-osaisuutta ja ihmisten syrjäytymistä. Sitten edelleenkin edistetään kohderyhmien työ- ja toimintakykyä ja lisätään heidän hyvinvointiaan. Kehitetään erilaisia yhteisöllisiä ja kuntouttavia toimenpiteitä hankkeissa. Ja sitten merkittävä asia meillä on tässä erityistavoitteessa tämä kansalaistoimijan lähtöinen toiminta, eli sen painoarvo varmastikin on kasvamassa ja kasvaa edelleenkin. Siihen toivotaan toki hankkeita ja erilaisia niin kuin yhteisöllisiä palveluiden kehittämismuotoja ja millä tavalla voitaisiin edistää erilaisten väestöryhmien niin kuin osallistumista päätöksentekoon ja suunnitteluun, palveluihin ja ylipäätänsä yhteiskuntaan. Siellä ohjelma-asiakirjassa on näiden lisäksi myöskin tämmöinen niin kuin väestöryhmien vuorovaikutus, sitten tietyt erityisryhmät, minkä asemaa pyritään parantamaan, mainitaan muun muassa vammaiset ja etniset vähemmistöt ja muut heikommassa asemassa olevat väestöryhmät. Ja sitten mainittuna myöskin tämmöiset niin kuin tietyt palvelut, eli kirjasto-, kulttuuri-, liikuntapalvelut, niiden hyödyntämistä osallisuuden edistämisessä. Sitten tässä työllistymismahdollisuuksien parantamisessa, niin kun se semmoinen läpileikkaava ajatus kuitenkin on niin kuin tässä ESR:ssä edelleenkin semmoinen työllisyys, työelämän valmiudet tai työmahdollisuudet ja tämmöisiin asioihin keskittyminen, niin näidenkin kohderyhmien osalta sitten pyritään rakentamaan tämmöisiä osallistuvia työmarkkinoita, että kaikki meidän työvoima tulisi niin kuin, tai pääsisivät osalliseksi työstä ja löytäisivät oman paikkansa yhteiskunnassa. Ja sitten täällä palveluiden kehittämisen osiossa, niin tälle laaja-alaisesti pyrittäisiin kehittämään eri toimijoiden välistä kumppanuutta. Siellä on viranomaiset, ammattilaiset, kolmas sektori ja neljäs sektori erityisesti mainittu. Tämä neljäs sektori on nyt sillä tavalla niin kuin uutena, eli tämmöinen niin kuin kolmas sektori, jos puhutaan niin kuin yhdistystoiminnasta, niin neljäs sektori sitten tarkoittaa tämmöistä järjestäytymätöntä niin kuin kansalaislähtöistä toimintaa, vapaaehtoistoimintaa, niin sen parempaa hyödyntämistä pyritään edistämään näillä hankkeilla. Jes, voidaan mennä eteenpäin seuraavalle dialle. No sitten Itä- ja Pohjois-Suomessa, missä meillä on tosiaan tämä harvan asutuksen erillisrahoitus, niin meillähän on semmoisia tiettyjä erityisiä haasteita juurikin meidän alueella, mihin sitten erityisesti Itä- ja Pohjois-Suomessa rahoitusta niin kuin kohdennettaisiin ja toivotaan hankkeita. Eli niin kuin ehkä tiedätte, niin tämä terveys- ja hyvinvointierot
on aika suuret suhteessa sitten muuhun maahan, että niitä pyritään kaventamaan. Ja sitten tosiaan täällä on aika tärkeäksi nostettu tämä nuoret ja toisaalta perheet, eli heidän auttaminen. Ja sitten täällä on tämä palveluiden saavutettavuus, eli erityisesti digitaaliset palvelut, kun palvelut enenevässä määrin menevät nettiin ja sähköisiksi, niin miten sitten ne heikoimmassa asemassakin olevat henkilöt pääsevät niistä osallisiksi ja miten heille palvelut ovat saavutettavia. Sitten seuraava dia. Erityiset valintaperusteet näkyy tässä. Hyvin samantyyppisiä valintaperusteita tässä edelleenkin, mitä siinä vanhassa ohjelmassa. Ja tosiaankin täällä on myöskin nämä horisontaaliset valintaperusteet näkyy tuolla alhaalla, jotka on siis kaikissa erityistavoitteissa yhteneväiset. Ja tosiaankin se pisteytys, tuossa tulikin jo mainittua 0-5 nuo ensimmäiset ja 0-3 sitten noi horisontaaliset perusteet. Ja niin kuin ihan yleisesti semmoisena ohjeena voisi niin kuin hankkeita suunnitteleville sanoa, että kannattaa tosiaan tutustua niihin erityistavoitekohtaisiin valintaperusteisiin, koska hankkeittenhan tulisi saada sieltä tosiaan pisteitä, että päätyvät sitten rahoitukseen, eli hankkeiden sisällöt tulee vastata ohjelmaa ja tosiaan niin kuin antaa vastauksia kohdistua näihin valintaperusteisiin, mitä meillä sitten on käytössä, minkä perusteella hakemus sitten laitetaan järjestykseen. Sitten voidaan mennä eteenpäin. Indikaattorit täällä osallisuus erityistavoitteessa on tässä, eli tuotosindikaattoreina niinä määrällisinä osallistujatavoitteina meillä on pitkäaikaistyöttömät ja työelämän ulkopuolella olevat henkilöt. Lisäksi tarkastellaan ulkomaalaistaustaisia henkilöitä ja sitten näitä rahoitettujen palvelujen lukumäärää. Ja nyt sitten nämä tulosindikaattorit on pikkusen erilaisia mitä aiemmin, että aiemminhan tarkasteltiin sitä parantuvaa työ- ja toimintakykyä niillä osallistuvilla kohderyhmillä, mutta nyt sitten täällä on niin kuin itse asiassa kolme eri tasosta tulosindikaattoria niin kuin näiden osallistuvien henkilöiden osalta, niiden ydinkohderyhmien osalta, eli henkilöt on ryhtyneet työnhakuun, ovat koulutuksessa tai ovat työelämässä tai itsenäisenä ammatinharjoittajina siinä vaiheessa, kun he jättää toimen. Että tietysti se on sitten aika paljon niin kuin hankkeistakin riippuvainen, että miten hyviä tai no joo, että millä tavalla sitten päästään niin kuin näihin tulosindikaattoreihin, mutta nämä on kuitenkin niitä, mitä nyt koko ohjelmassa sitten mitataan. Et ehkä toi niin kuin erityisesti tuo ryhtyneen työnhakuun on niin kuin se, voisi kuvitella, että ehkä se merkittävin tulosindikaattori, joka näissä sitten hankkeissa erityisesti tulisi hyvin toteutua. Kohderyhmät, niin kuin noissa muissakin erityistavoitteissa, niin tässäkin on tosi laaja-alaiset, että ohjelma-asiakirjassahan onkin se otsikko kohderyhmien osalta, että keskeisimmät kohderyhmät, niin siellä tosiaan on niin kuin nämä henkilötason osallistujat hyvin monipuolisesti heikoimmassa asemassa olevat henkilöt, ja siellä näitä erityisryhmiä nostettu. Ja sitten toisaalta myöskin tämä palveluverkosto, palveluiden tarjoajat, niiden henkilöstö, eli joiden toimintaa ja osaamista sitten hankkeessa voidaan myöskin kehittää. Sitten seuraava. Tuossa oli tosiaan tuo nelostoimintalinja nyt kokonaisuudessaan käyty, ja sitten ihan lyhyesti tästä vitostoimintalinjasta, eli tästä sosiaalisten innovaatioiden Suomi. Ja siellä sitten Suomessa on valittu tämä turvaverkko ja nuorten tulevaisuuteen, eli lastensuojelun toiminnan kehittäminen. Ja niin kuin Riitta taisi tuossa jo mainitakin alussa, eli tämä toimintalinja nyt ei tässä kevään ensimmäisessä haussa ole meillä vielä auki, vaan sitten tosiaankin syksyllä varmastikin päästään myöskin tästä sitten hankkeita hakemaan. Ja tässä tämä toiminta menee sillä tavalla, että tähän on tulossa tämmöinen valtakunnallinen koordinaatiohanke, ja sitten tosiaan alueet rahoittaa näitä alueellisia hankkeita sitten omista rahoistaan, niin semmoinen on niin kuin tämä aikataulu tässä vaiheessa. Ja tässä toimintalinjassa ne toimenpiteet ensisijaisesti nimenomaan kohdistuu tähän palveluverkostoon ja toimijoihin.
Eli ei niin kuin lastensuojelun niihin itse asiakkaisiin, että he ovat sitä hyödynsaajaryhmää ja niin kuin välillistä kohderyhmää, vaan että nimenomaan tässä tätä lastensuojelun niin kuin sisältöjä, rakenteita, palveluita kehitetään. Että se on se keskeinen osio tässä. Voidaan katsoa vielä ne pisteytykset on seuraavalla dialla sitten, valintaperusteet. Eli täällä on sitten näitä valintaperusteita liittyen tähän toimintalinjaan, ja tosiaan varmastikin tullaan järjestämään jonkunlaista infoa sitten vielä tästä kokonaisuudesta ihan erikseen, kunhan tämä asia nyt etenee siinä mallilla, että saadaan sitä valtakunnallista toimintaa ensin jalalle ja sitten tosiaan aluehankkeita haettavaksi. Ja täällä voidaan katsoa vielä sitten ne indikaattorit on seuraavalla dialla, jos käännät sinne. Eli täällä indikaattoreita ei ole kuin yksi tuotosindikaattori ja yksi tulosindikaattori. Eli sijaishuoltoyksiköiden lukumäärä, mitä seurataan, ja sitten toisaalta palvelun laatu. Ja tuossa niin kuin sanoin, ne kohderyhmät, eli nämä on näitä toimijaverkostoon kuuluvia alaan liittyviä toimijoita, joihin hankkeet sitten kohdistuu, ja heidän toimintaa ja palveluita, verkostoja ja yhteistyötä pyritään hankkeilla kehittämään. Siinäpä oli nyt nämä ESR:t, ja laitatko vielä seuraavan dian? Yes. Ja nyt on käyty sitten tosiaan tämä ESR:n osio tässä läpi, ja nyt tässä vaiheessa kello on melkein 2, eli noin 10 minuutin tauko olisi tarkoitus pitää, eli voitaisiin jatkaa vaikka 14:10, tulee pikkusen reilu 10 minuutin tauko, ja tosiaan sitten Alhon Paula jatkaa tauon jälkeen tuosta ympäristö-EAGRin osiosta, ja kuullaan sitten niistä sisällöistä ja erityistavoitteista tarkemmin, ja tosiaan tuossa tauon aikanahan voitte laittaa sinne chattiin kysymyksiä ja pyritään vastaamaan niihin, mutta että jatketaan kello 14:10. Kiitos.
No niin, päivää Mönkyn puolesta. Nyt on kello 14.10, eli jatketaan tätä infotilaisuutta. Ja tässä on nyt sitten vielä tosiaan lopussa nämä meidän ympäristö, niin kutsutut ympäristö-EAQR-hankkeet ja haku sen esittely. Eli minä olen Paula Alho ja mun toimipisteeni on täällä Rovaniemellä Lapin alueella, mutta katsellaan ja me käsittelen niin kuin laajasti kuitenkin nyt näitä ympäristöhankkeita vähän jokaisella maakunnan alueella tässä vaiheessa, ja apuja on kyllä toki tulossa myös muista rahoittajista. Mennäänpä seuraavaan. Elikkä tässä tämä dia olikin jo tuossa Riitan esityksessä, elikkä siitä oikeastaan ei sen kummemmin, mutta ehkä muutama älykäs erikoistuminen on tosiaan, ja erityisesti tämä yhteistyö yritysten ja TKI-toimijoiden välillä on nyt tällä uudella ohjelmakaudella painottunut, koska tässä on todellakin tavoitteena vauhdittaa noita innovaatioita, joita kehittämisorganisaatiot, tutkimukset ja tutkimusorganisaatiot ja oppilaitokset tekee, niin niiden hyödyntämistä elinkeinoelämässä ja yrityksissä. Ja sillä tavalla niin kuin vie eteenpäin asioita nyt näiden suurten murrosten aikana, niin kuin nyt tämä Green Deal eli vihreä siirtymäkin on tuonut niin kaikkeen yhteiskunnan toimintoihin kuin sitten elinkeinoelämään. Ja tästä Green Dealista oikeastaan sehän on laaja kokonaisuus, jossa on monia strategioita sisällä EU-tasolta niin kuin laadittuna, ja niin siinä oikeastaan nämä kaksi kohtaa, niin nehän oikeastaan sisältyy kovinkin tiukasti tähän nykyiseen käynnistyvään EAQR-ohjelmaan, eli toimintalinjaan 2. Ja tulos, perusteisuus, vaikuttavuus, niin kuin tulikin jo tuossa edellä, niin se on todellakin niin nyt tällä uudella kaudella vahvistuu. Ja tämä te tuutte huomaamaan erityisesti siinä vaiheessa, kun miette niitä hakemuksia tekemään, niin siellä ei enää niin paljon seurata sitä, miten kustannukset, kuinka ne on kertynyt, vaan painopiste tulee siirtymään enemmän ja enemmän hankkeilla saavutettaviin tuloksiin. Eikä niihin kannattaa myös sitten keskittyä, että minkälaista muutosta halutaan hankkeella aikaa saada nykytilaa ja mitä tuloksia. Ja tämä on siis kaikkineen tässä rakennerahasto-ohjelmassa kaikissa erityistavoitteissa ja toimintalinjoissa niin se yksi ehkä semmoinen painotuksen muutos. Nyt voitaisiin mennä eteenpäin. No, tähän on koottu nytten ympäristö-EAQR-hankkeiden toimintalinjat ja erityistavoitteet. Eli meillähän ei ole kaikkia, ympäristö-EAQR rahoitusta ei ole kaikilla toimintalinjoilla, tai siis tämä kaikilla toimintalinjoilla periaatteessa on nyt, jos se kolmonen on se saavutettavuus tässä, niin sillä nyt tosin ei ole, mutta se on aika, keskittyykin siihen saavutettavuuteen, tiestö, digitaalisuus ja näihin asioihin, ja aukeaa tässä ehkä myöhemmin, ei tähän junaa niin sanotusti ehtinyt, koska valmistuu, siinä oli enempi niin kuin vaiheita tuolla valmisteluvaiheessa ja komission puolella myös kysymyksiä. Mutta tässä on nämä kaksi erityis- tai toimintalinjaa, joissa nyt ympäristörahoitusta on, mutta semmoinen havainto, että ne ei ole kaikilla. Meillä on nyt 3 maakuntaa tässä käsittelyssä, niin se, missä maakunnassa mitäkin rahoitusta milläkin erityistavoitteella on jaossa, niin siinä teidän kannattaa olla tarkkana, koska ne vaihtelee. Eli kaikkineen on 4 toimintalinjaa, joista Lappi on edustettuna kaikilla niillä, ja sitten taas Kainuu on 3, ja puuttuu tämä energiatehokkuus, jos mietitään Lapin kuviota, ja sitten taas Pohjois-Pohjanmaa on
keskittynyt hyvin voimakkaasti tähän ilmastonmuutoksen sopeutumisen erityistavoitteeseen ja sitten toisaalta kiertotalouteen. Eli mutta tätä teidän kannattaa nyt sitten siinä hakuilmoituksessakin sitten vähän tarkemmin kuin tuolla ESR:n puolella niin katsoa, että osuu niinkön hanke sitten oikeaan maakuntaan ja on todellakin siellä auki, mihinkä te sen suunnittelette. Ja jos ylimaakunnallista suunnittelette, niin tarkistaa se, että se on auki sitten näissä siinä kahdessa tai kolmessa maakunnassa, jonka sitä suunnittelette. No KD-ryhmät niin tässä EAKR:ssä, niin ne on aika lailla, ne on niin kuin näin katsoen, niin vaikka lista on lyhyempi huomattavasti kuin tuolla ESR:n puolella, niin kuitenkin mielestäni varsin kattavat ja sitten kaikissa erityistavoitteissa voisi sanoa, että enemmän tai vähemmän ne samat, niin siksi minun tähän nyt sitten tämmöisen koonnin tuonut. Ja tyypillisiähän siellä on tietysti tutkimuslaitokset, korkeakoulut ja nyt näitä yhteishankkeita toivotaan. Ei välttämättä tästä yritysten olla osallisina, mutta hakijoina, mutta ihan siinä niin sanotussa vaikutuspiirissä ja sidosryhminä tiiviisti mukana kehittämässä yhdessä TKI-toimijoiden kanssa, niin tämähän on se perussetti. Ja sitten myös kunnat on osallistunut näihin, erityisesti näihin ilmastonmuutoksen sopeutumiseen liittyvissä hankkeissa. Mutta mennään eteenpäin. No niin, tässä on nyt toimintalinja 1, innovatiivinen Suomi, ja siinä tämä tutkimus innovaatiovalmiuksien ja kehittyneiden teknologioiden käyttöönotto. Niin tämä on tosiaan auki vain Kainuussa ja Lapissa. Ja tuossa näkyy nämä summat. Nekin olen halunnut laittaa näihin, ja ne löytyy sieltä hakuilmoituksestakin Eurassa, jotta saatte vähän mielikuvaa, minkä kokoista hanketta kuhunkin erityistavoitteeseen nyt sitten lähtökohtaisesti on, kannattaa lähteä suunnittelemaan. Se, mikä tässä erityistavoitteessa on oma erityispiirteensä ja ehdoton vaatimus, on se, että 100% näistä älykkään erikoistumisen mukaisista hankkeista, jotka rahoitukseen menee, niin ne pitää ihan siis laidasta laitaan toteuttaa sen maakunnan älykkään erikoistumisen strategia, josta se aiotaan rahoittaa. Eli se kannattaa myös sitten huomioida. No nyt sitten tässä näissä dioissa on näitä tuettavia toimintoja esimerkkeinä, niin näitä vähän toisin kuin siellä ESR:n puolella, niin tässä EAKR:ssa meitä on hyvin monia rahoittajia, on suoria yrityshankkeita ja sitten toisaalta näitä liittojen hankkeita, maakunnan liittojen hankkeita ja sitten meidän tätä ympäristörahaa, niin siellä on siis monen tyyppistä toimintaa nyt tarjolla lähtökohtaisesti, mutta siellä on pikkasen pitää niin kuin tarkistaa ja on sitä roolitusta, että kuka keskittyy yrityshankkeisiin ja kuka sitten vahvemmin näihin ympäristö- ja luonnonvaroihin ja näihin liittyviin yleisiin kehittämishankkeisiin. Niin siksi nyt nämä haussa auki olevat ikään kuin toimenpiteet ja painotukset, niin ne kannattaa kyllä ottaa huomioon, että ihan kaikkea, mitä siellä asiakirjassa on kunkin erityistavoitteella mainittu, niin ei voi näistä ympäristöhankkeista rahoittaa. No mikä meillä nyt sitten on tässä kärkenä, on niinkön roolin mukaisesti edistää näitä luonnonvarojen kestävää hyödyntämistä ja jalostusasteen nostoon liittyvää TKI-toimintaa. Eli että luodaan näitä uusia arvoketjuja, ehkä se niin kuin eronnat noihin kiertotalouden jalostusasteen nostoon. Ja tämän lisäksi
on nämä elinkeinotoiminnan ympäristöhaitat ja riskit. Nämähän on hyvin semmoista samantyylistä hommaa ja toimintaa kuin aikaisemminkin. Ja sitten siellä on vielä omanaan tämmöinen vihreä siirtymää tukeva TKI-toiminta, niin sehän sisältää jo sinällänsä näistä seuraavissa erityistavoitteista olevia toimintoja, muun muassa sen kiertotalouden, mutta myös niitä vihreä siirtymän toimintoja, jotka ei aivan suoraan tule. Eli voidaan niin kuin ajatella yhdistettävän niihin alueiden älykkään erikoisten strategian mukaisilla toimialoilla niin toimien, eikä tätä vihreää siirtymään tukevaa toimintaa myös. Voidaan mennä eteenpäin. Eli mikä sitten tämän erityistavoitteen tulokset ja tavoitteet on, niin on se, että se alueen TKI-toiminta se vastaisi tätä alueen elinkeinoelämän ja yhteiskunnan laajemminkin tarpeita. Eli se on se elinkeinoelämälähtöinen tutkimus, kehittämistoiminta. Ja tosiaankin niin se yhteistyö eri toimijoiden välillä on vahvistunut ja tulosten hyödyntäminen on sitten aikaisempaa, niin kuin nopeampaa. Okei, mennään vaan eteenpäin. Mä en muista, että onko tässä, no tuossa ei tullut nyt mainittua noita älykkään erikoistumisen strategian painopisteitä Kainuussa ja Lapissa, mutta ne on hyvin samantyyppisiä, eli siellä on nyt mukana on biotaloutta, kaivannaistaloutta ja mittausteknologiaa erityisesti Kainuussa esimerkkeinä, mutta ne löytyy niistä asiakirjoista. No, valintakriteerit tässä erityistavoitteessa, niin niitäkin on nyt sitten karsittu huomattavasti siitä listasta, koska niin kuin ne toimenpiteet, niin valintakriteerikin on hyvin laajalla skoopilla. Eli siellä on esimerkiksi paljon suoria PK-yritysten toimintaan liittyviä, niin tämmöisiä nyt ei ole otettu sitten näihin mukaan, koska nämä pitäisi tukea sitä hankkeen sisältöä. Ja niin kuin näissä muissakin, niin tietysti tässäkin pisteytys erityisissä valintaperusteissa, jotka on siis erityistavoitekohtaisesti, niin on se 0-5. Ja siellä, täällä on niin kuin hyvin niin, kuin niin sanotusti minimaalisella valintaperustesetillä nyt liikenteessä, koska ne on pyritty löytämään tosiaan sellainen, että ne auttaa myös hahmottamaan, mitä haetaan näillä hankkeilla. Ja näissä on tämä osaamisen vahvistaminen ja TKI-toiminnan tukeminen elinkeinoelämän tarpeista ja tämä yhteistyö. Ja samat horisontaaliset valintaperusteet on täällä niin kuin tuolla ISR:n puolellakin. Ja se, mikä täällä on niin kuin tämmöinen tarkentava valintaperuste, niin tämä liittyy nyt siihen, että kaikkien jokaisen hankkeen tulee tosiaan kohdistua siinä sen maakunnan älykkään erikoistumisen strategiassa oleviin painoaloihin ja kärkitoimialoihin. Niin se on niin kuin sellaisena lisänä. Ja näistä erityisistä ja tarkentavista on se 5 pistettä maksimi tosiaan. Ja näin. Voidaan mennä eteenpäin. No sitten siellä on tämä toinen toimintalinja, eli vähähiilinen Suomi. Ja tässä niin on kaikissa erityistavoitteissa tätä toimintaa. Ja ensimmäinen on tämä energiatehokkuustoimenpiteiden edistäminen ja kasvihuonekaasupäästöjen vähentäminen. Ja tässä on nyt vain Lapissa valtuutta käytössä ja sitäkin suhteellisen pienesti alle 300 000. Ja siihen nähden nyt on kuitenkin niin näitä toimia avattu, eli aiheita varsin paljon. Tämä on vähän uutta meillekin, niin kuitenkin tässä on nyt lähdetty niin laajalla skoopilla hakemaan tähänkin erityistavoitteeseen hankkeita.
Ja siellä on väliotsikkona ja yhtenä isompana teemana on tämä energiateho-ohjelma-asiakirjassa, niin tämä energiatehokkuutta ja uusiutuvan energian käyttöä edistävä TKI-toiminta, niin tässä on tosiaan avainsanoja se energiatehokkuus, puhtaat energialähteet ja hajautettu energiantuotanto ja monipuolinen ja siihen liittyvä kehittämistoiminta. Ja sitten täällä on toisena väliotsikkona on energiamateriaalitehokkuuden edistäminen yritystoiminnassa, niin tässä, vaikka siellä on nyt yritystoiminnassa ja me ei näitä yrityskohtaisia hankkeita rahoiteta, niin tässä on kuitenkin niin kuin laajemmin toimialojen ja yritysten niin kuin tiedon lisääminen ja tukeminen näissä energiaratkaisuissa ja energiatehokkuutta edistävissä ratkaisuissa, niin semmoinen tuki niin alueelle kuin sille elinkeinoelämälle. Sitten voidaan mennä eteenpäin. Ja sitten siellä on kolmas väliotsikko. Otsikko tässä erityistavoitteessa on tavoitteena hiilineutraalius ja kasvihuonekaasupäästöjen vähentäminen. Niin täällä on yleisesti yhteistyötä edistetään elinkeinoelämän ja tutkimuksen välillä tästä teemasta, eli hiilineutraalisuus ja kasvihuonekaasupäästöt. Ja sitten on näitä työkaluja, hiilineutraalisuustavoitteiden monitorointi ja seurantaa. Ja tässä haetaan menetelmiä, koetaan apuja ja menetelmiä, työkaluja hahmottaa eri toimijoiden näitä prosessia ja muita, että missä nämä sitä kokonaisuutta ja löytää sieltä ne kohdat, joissa kehittämistoimenpiteet olisi niin kuin kasvihuonekaasupäästöjen vähentämisen kannalta kaikista tehokkaimmat. Ja siihen, näihin sitten sitä seurantaa ja monitorointia. Eli näitä välineitä kehitetään. Ja samoin kuin sitten keinoja, että miten kunnat ja yritykset voisivat hyödyntää sitä päästödataa, jotta he pystyisivät tekemään sellaisia investointeja, jotka on nyt sitten mahdollisimman tehokkaita, kustannustehokkaita suhteessa niihin saavutettuihin hyötyihin. Ja tässä ollaan apuna niin yritykselle kuin kunnille. Eli kun suhteessa rahaan on erittäin laaja tämä kenttä, mutta siinä se on nyt sitten, ei ole haluttu tässä ensimmäisessä haussa nyt mitenkään rajata. Ja mitkä on tulokset, joihin nyt näillä hankkeilla pyritään, niin erityisesti nyt kasvihuonekaasupäästöt, niiden vähentyminen ja uusiutuvat energiamuodot. Niiden hyödyntäminen on lisääntynyt ja monipuolista. Sitten voitaisiin mennä eteenpäin. No niin, tässä on tämän erityistavoitteen valintaperusteet, niin nämä ihan sama kuin edellä, niin on pyritty valitsemaan siitä listasta sillä tavalla, että se mahdollisimman hyvin vastaisi haussa olevien näiden painotusten sisältöjä. Täällä on nyt vähän kunkin hanketyypin osalle tämmöinen valintaperuste, eli uusiutuvat energiat ja energiantuotannon monipuolistuminen, energiatehokkuus, sitten elinkeinoelämä verkottunut tutkimus, yhteiskehittäminen ja nämä työkalut näihin hiilineutraalisuustavoitteiden analysointiin ja monitorointiin ja seurantaan. Ja kansallisen ilmastostrategian mukainen on hyvin tämmöinen tietysti laaja. Ja sitten vielä tämä yhteistyö- ja energiatehokkuus teemassa. Ja sitten tässä on mukana ne samat horisontaaliset kuin aikaisemminkin näissä muissa tavoitteissa. No sitten on seuraava erityistavoite, eli jos miettii niin kuin
tätä nykyistä ohjelmaa, niin tämä erityistavoite 2.2, ilmastonmuutokseen sopeutuminen, riskien ehkäiseminen ja katastrofivalmiuksien ja palautuvuuden edistäminen, niin tämä on ehkä vähän semmoista uuden tyyppisempää, että näitä energiatehokkuus ja no, vähähiilisyyskuviota kyllä ja kiertotaloutta on ollut, mutta tässä ehkä nostetaan tämä sopeutuminen erityisesti toiminnan kohteeksi. Ja tämä on nyt sitten se erityistavoite, jossa on kaikki alueet mukana ja Pohjois-Pohjanmaa niin kuin on hyvin vahvasti. Pohjois-Pohjanmaalla on tähän erityistavoitteeseen paljonkin nytten tätä valtuutta käytössä. Kainuussa vähemmän, mutta yhdessä esimerkiksi ylimaakunnallisena hankkeena niin on mahdollista tehdä niitä laajempia kokonaisuuksia. Ja tässäkin on nyt sitten eri väliotsikkoja ohjelma-asiakirjassa ja nyt tähän hakuun on valittu ilmastonmuutoksen ehkäisemisen sopeutumisen TKI-toiminta, siihen liittyvä TKI-toiminta ja suunnittelu, toimeenpano ja tiedotus osioista, niin näitä toimenpiteitä, joita tässä alla on. Eli peruskuviona on nämä alueelliset paikalliset sopeutumisstrategiat ja suunnitelmat. Että nyt on tehty aika paljon niitä hillintään, ilmastonmuutoksen hillintään liittyviä strategioita alueella, mutta sen lisäksi on hyvä niin kuin lähteä suunnittelemaan näitä sopeutumisen keinoja, koska jos nämä vaikutukset kuitenkin tulee, niin pitää ennakoida eri alueilla vähän eri lailla. Eri asiat painottuu johtuen muun muassa elinkeinorakenteesta. No sitten mitä on nyt haetaan, niin on näitä, miten me kehitetään suunnittelun työvälineitä tähän ilmastonmuutoksen sopeutumiseen. Ja siellä on erilaisten suunnittelujärjestelmien kehittämistä niin, että siellä on nyt huomioitu nämä muutokset, joita ilmastonmuutos tuo, ja että niihin pystytään ennakoimaan. Ja se aloitetaan tämä huomiointi eri sektoreilla jo ihan suunnitteluvaiheesta. Sen lisäksi on sitten näitä käytännön toimenpiteitä, minkä tyyppisiä käytännön toimenpiteitä täytyy toteuttaa, jotta tätä sopeutumista näihin sään ääriilmiöihin ja yleensäkin ilmastonmuutokseen pystytään hillitsemään ja sopeutumista tavallaan vahvistamaan. Ja näissä on niin kuin käytännön toimenpiteitä niin erityisesti luonnonvara-alalla ja myös rakentamisen puolella. Nämä täytyy kehittää uudenlaisia menetelmiä, kun erilaiset tuhot, niin tämmöiset biologiset tuhot, kun säätuhot saattaa lisääntyä, niin nämä vaatii varautumista ja ennakointia. Tavallaan tuosta edellisestä tästä suunnittelun työvälineestä, niin siitä nyt unohdin mainita, että tänään on erityisesti kaupunkialueiden ja yleensäkin maankäytön suunnitteluun liittyvää toimintoa. Se niin kuin painottuu, mutta myös tietysti muissakin elinkeinoissa, että ei pelkkään niin kuin ehkä rakennetun ympäristön infraan ja niiden niin kuin suunnitteluun, vaan laajemminkin siellä on noita yhtymäpintoja. Mutta tässä menetelmäpuolella mennään sitten ihan käytännön toimiin, eli mitä muutoksia pitää tehdä esimerkiksi maataloudessa tai metsätalous- ja porotaloudessa erityisesti. Nämä niin kuin elinkeinot joutuu toimintojansa sopeuttamaan ja huomioimaan näitä vaikutuksia, mitä voimakkaat äkkinäiset sateet, kuivuusjaksot, tuulet, myrskyt ja näin edelleen aiheuttaa. Sitten voisi mennä eteenpäin.
Sitten täällä on vielä, niin on näitä, kun tavallaan elinkeinotoiminnan ympäristöhaitat ja niiden voimistuminen ilmastonmuutoksen seurauksena. Ja tässä erityisesti tietysti voisi ajatella nyt jälleen kerran niitä voimakkaita sateita ja huuhtoutumia ja ravinnejuttuja, jotka aiheuttaa haittoja sitten taas valuma-alueilla. Et esimerkkinä näitä. Sitten siellä on uutena mielenkiintoisena on nämä monihyötyiset viherrakenteet, luontopohjaiset ratkaisut. Miten näitä voidaan hyödyntää ja kehittää niiden toteutustapoja ja yhdistelmiä niin, että nyt näitä ilmastonmuutoksen sopeutumisen keinoja vahvistetaan. Ja erityisesti voidaan ajatella, että ne on esimerkiksi erilaisia niin kuin valuma, jos mietitään vaikkapa hulevesiä ja tulvia, niin mitenkä jossain valuma-alueella otetaan kiinni tulvaveet, voimakkaat sateet, jotta ennen kuin ne menee jokiin ja sitä kautta nousee rakennetulle alueelle, niin näitä hyödyntää niissä sopeutumisen ja hillinnän keinoina. Ja nämä monihyötyiset viherrakenteet, niin niissä on tosiaan monenlaisia vaihtoehtoja varmasti tarjolla, ja voidaan saada monia hyötyjä sen ilmastonmuutoksen sopeutumisen lisäksi muun muassa yhdistää näitä ympäristöön liittyviä tavoitteita, eli monimuotoisuuden lisäämistä ja biotooppien vahvistamista ja näitä. Sen lisäksi, että esimerkiksi nyt on ollut näitä kaupunkien hulevesien kiinniottoa erilaisilla kosteikoilla ja viheralueilla, niin siellä on saatu ravinteet ja muovit ja tämmöiset hulevesien mukana kulkeutuvat aineet kiinni, mutta sitten ollaan pystytty tuomaan monia muitakin hyötyjä virkistykseen ja siihen biotooppien ja luontotyyppien ja näiden niin kuin, tämmöiseen vahvistumiseen sitä kautta ja erilaisten viheralueiden verkostoja, niin siellä on saavutettu monia hyötyjä. Ja mitä näillä tavoitellaan, on se, että elinkeinot, niiden niin kuin, tämmöinen ilmastokestävyys on vahvistunut ja erityisesti sitten tämä rakennettu ympäristö. Mitäs sitten on? Ja tässä on taas näitä valintaperusteita, jotka on tässäkin kohtaa pyritty valittamaan niin, että ne ohjaisi sitä hankkeen sisältöä. Ja siellä on ilmastoresilienssi, joustavuus erilaisiin muutoksiin, sitä vahvistetaan ja kehitetään näitä työvälineitä sopeutumiseen, sopeutumiseen liittyvien suunnittelukäytäntöihin ja uusia menetelmiä niin luonnonvara-alalla kuin esimerkiksi rakennuspuolella ja näin päin pois, jossa rakennussektorin puolellakin tulee hyvin niin kuin esiin ja muuten loppuun. Mulla ainakin katosi tämä esitys. Katosiko teillä? Kyllä, mulla myös katosi. Joo, ei näe. Kyllä katosi. Ei edes aika mennyt loppuun. Pieni hetki, yritän saada. Nyt näkyy etusivu. Okei. Okay. Näkyy vähän. Täälläkin. Kiitos. Alaspäin jonkin verran. No niin. Justiin, eli tässä me oltiin. Elinkeinojen sopeutumiset ja ilmastokestävyys yleensä ja sitten tämä kansallinen ilmastonmuutoksen sopeutumissuunnitelma sen mukaisia. Eikä ei varmaan kun tässä niin kun erityistavoitteessa hankkeita suunnittelee, niin sopii varmaan hyvin moneen.
Ja sen lisäksi on nämä horisontaaliset, niin kuin edelläkin. Ja nyt voitaisiin mennä eteenpäin. Sitten tässä on tämä viimeinen erityistavoite, eli kiertotalouteen siirtyminen, sen eristäminen. Ja tässä on nyt rahoitusta kanssa kaikilla kolmella maakunnalla, ja Lapissa ehkä nyt on nyt se suurin rahoitusmäärä. Ja tässä taas voidaan niitä ylimaakunnallisia hankkeita tehdä. Ja nyt mitä toimenpiteitä tähän hakuun on otettu tuettavan toiminnan ja erityisesti niin kuin halutaan, niin tästä kiertotalous ja kiertotaloutta tukeva korkean jalostusasteen biotalous, siihen liittyvä TKI-toiminta otsikon alta, niin täällä on näitä toimintamalleja jätteen synnyn ehkäisyyn ja uudelleen käyttöön ja palvelujen kehittämiseen. Ja tässä toimintamalleja niin, että kiertotalous ja siihen liittyvät ratkaisut otetaan huomioon heti toiminnan tuotannon suunnittelun alkuvaiheesta lähtien, eli tavallansa tuotteen palvelun elinkaaren eri vaiheisiin liittyen näitä voidaan kehittää ja vaikkapa kehittää jakamistalouden alustoja, jolloin korvataan on niitä koneiden, laitteiden ja näiden niin kuin vuokrausta ja toisaalta sitten vuokrausta ja korjauspalvelujen kehittämistä ja tämän tyyppistä toimintaa. No sitten kehitetään älykästä materiaalien hallintaa, jossa hyödynnetään kierrätysmateriaaleja ja sivuvirtoja ja aiempaa laajempaa yhteistyötä. Eli tavoitteena se, että pelkän lajittelun lisäksi niin ollaan mietitty, että mikä on jätteen seuraava käyttö. Eli on ikään kuin, tai kehitetään tällaisia toimivia, voisi puhua uusia raaka-ainemarkkinoita. Eli ei vaan, että on se ketjutus ja se verkosto siihen kiertotalouden ympärille, sitä saadaan kehitettyä yhteistyön kautta. Sitten on luonnonvaralan kestävyys ja sivutuotteiden jalostusasteen nosto. Ja tässä tavoitteena on, että näitä neitseellisiä luonnonvaroja kiertotalouden kautta, niin näiden käyttöä pystytään vähentämään, oli sitten uusiutuvista tai uusiutumattomista kyse. Ja nostamaan sitten, tekemään niistä sivuvirroista mahdollisimman arvokkaita ja uusia tuotteita. Ja sitten on tämä ravinnekierto, mikä on varsin tärkeä asia. Ajatellen nyt tätäkin tilannetta, mikä meillä on, ja yleensäkin niin ravinteet väärässä paikassa huono homma, mutta kalliita hankkia, niin ravinnekierrot, suljettuja kiertoja, niihin liittyvää toimintaa esimerkiksi. Ja sitten ihan tämmöiset perinteiset, niin sanotusti perinteiset kiertotalouden, biotalouden tiekartat, miten eristetään jollain alueella tai jollain joidenkin sektoreiden yhteistoimintaa. Tässä kiertotalouden teemassa. Ja mitä sitten olisi seuraava? No sitten tässä olikin ainoastaan tuo yksi tuommoinen isompi kokonaisuus auki tällä kertaa. Ja näillähän edellä mainitulla toimenpiteellä ja hankkeella niin tavoitteena on se materiaalitehokkuuden tehostaminen ja jätteenmäärän vähentäminen. Ja myös se, että nämä kiertotalouden uudet prosessit ja tuotteet, niin niiden turvallisuus ympäristölle ja käyttäjälle on myös sitten varmistettu. Sekin on syytä pitää mielessä, kun kiertotaloutta viedään eteenpäin. Ja kiertotalouden onnistuessa niin tämä luonnonvarojen käytön kestävyys kyllä lisääntyy ja neitseellisiä raaka-aineita ei enää tarvita
niin paljon, vaan pystytään näitä käytössä olevia kierrättämään. Onkohan mitä sitten? Ja tässä on taas nämä valintakriteerit ja siellä on 5 tämmöistä erityistä kiertotalouteen ja korkean jalostusasteen biotalouteen liittyvää TKI-toimintaa, on näitä tiekarttoja, älykösmateriaalien hallinta ja sitä kautta jätteiden määrän synnyn vähentäminen ja luonnonvaralan kestävyys ja tämä jäte, valtakunnallisen jätesuunnitelman kanssa linjassa olen. Eli nämähän niin kuin näkyy, että nämä valintaperusteetkin on aika lailla sitten niin kuin samansisältöisiä kuin nämä yksittäiset toimenpiteet, joita nyt haetaan. No tässä erityistavoitteessa on näiden erityisten valintaperusteiden lisäksi myös horisontaaliset ja sitten nämä tarkentavat valintaperusteet, eli siellä nyt tämä älykkään erikoistumisen strategia. Ja se oli sinne näihin tarkentaviin valintaperusteisiin tosiaan sisältyy ja on, niin kuin, on näillä haettu nimenomaan sitä älykkään erikoistumisen strategian toimeenpanon vauhdittamista. Ja tämä oli sillä lailla hyvä tähän erityistavoitteeseen valita, koska kiertotalous on kaikilla näillä 3 maakunnalla niin näissä strategioissa vahvasti mukana. Eli tästä niin sanotusti saa sitten pisteitä ihan hyvin. Mutta ne kannattaa silti vielä katsoa läpi, että mitä erityisesti kullakin alueella tämän teeman sisältä painotetaan. Ja sitten, no niin, sitten tässä on nyt nämä tuotosindikaattorit ja tulosindikaattorit, mitä, kun nämä ovat tuttuja teille jo varmaan tältäkin kaudelta, että jokaisella hankkeella näitä indikaattoreita on pitänyt viedä ja eteenpäin, niin toisin kuin nyt tuossa ESRn puolella, niin EAKRn toimintalinjoissa 1 ja 2, niin näitä indikaattoreita molemmilla puolilla on valtavan iso määrä. Ja tähän on nyt sitten otettu vain niitä, jotka on tämmöisiä, voisi sanoa, keskeisimpiä ja yleisimpiä nyt näissä ympäristö-EAKR-hankkeissa. Täältä puuttuu kaikki tämmöiset PK-sektori ja yritysten liiketoimintaan liittyvät jutut, koska ne ei ole näissä hankkeissa se fokus. Ja miten tätä luetaan, niin on se, että täällä on tämä muuta, esimerkiksi nyt tämä muuta kuin rahoitustukea saaneet yritykset, joilla siis viitataan, että on DM-tuen, DM-tukea saavia yrityksiä, eli on hankkeessa mukana yrityksiä, jotka saa tämmöistä vähäisestä määrin kilpailua vääristävää tukea, eli sitä DM-tukea, niin se on yksi tämmöinen indikaattori, jota näissä hankkeissa on ollut, ja se on niin kuin käypä, ja ihan kaikissa näissä 4 erityistavoitteessa, mitä edellä käytiin. Ja yritykset yhteistyössä tutkimusorganisaatioiden kanssa, se on kans, koska näissä painottuu se yritysyhteistyö. Ja sitten nämä yhteiskehittämistä yritysten tutkimuslaitosten oppilaitosta ja näin, niin on yhteiskehittämistä tukevat alustat, verkostot, niin näitä on sitten näillä 3 erityistavoitteella. Ja vastaavasti sitten nämä täällä toisella puolella nämä tulosindikaattorit, niin numerot perässä viittaa siis erityistavoitteeseen, jossa ne on mukana ja näin sitä auttaa ehkä vähän hahmottamaan sitä, että minkä tyyppisiä tuloksia myös tällä, näillä hankkeilla olisi sitten syytä lähteä tavoittelemaan. Oliko siellä vielä? No sitten tässä on, niin kuin, tämä nyt koskee varmaan tavallansa kaikkia, mutta ehkä erityisesti näitä EAKR-hankkeita on tämä, että kun nyt hanketta valmistelette ja teillä on joku
tämmöinen kehittämisidea ja tarve ja näin päin pois, niin kannattaa nyt katsoa, että mikä on se auki olevan haun sisältö, mitkä toimintalinjat ja erityistavoitteet siellä on auki per maakunta ja ne haun painotukset ja myös sitä valintakriteeriä. Ja tämä sen vuoksi, ja sitten tämä P-kohta eli oikea viranomainen, koska nytten kun tätä vähän samalla toimintalinjalla EAKR:ssä on monta rahoittajaa, niin kannattaa nyt tsekata, että se on sitten menossa oikeaan hakuun ja tavallaan siinä sen viranomaisen haussa nämä suunnitellut toimintalinjat, erityistavoitteet ja näin niin auki. Koska nyt ei ole enää mahdollista siirtää hankkeita sitten toiselle viranomaiselle, vaan ne on sitten minne se on mennyt, niin se on mennyt. Ja sitten jos se meni väärälle, niin täytyy sitten odottaa, että tämä oikea viranomainen avaa haun siitä kohdasta ja erityistavoitteesta, mihinkä sen hankkeen on suunnitellut. Eli tämmöinen siirtäminen enää viranomaiselle toiselle ei ole mahdollista, niin sen vuoksi kannattaa nyt sitten varmistaa etukäteen, että se on nyt todellakin tässä aina siinä haussa se aihe ja sillä viranomaisella. Ja käydä näitä alustavia neuvotteluja jo etukäteen rahoittajan kanssa. Voiko siellä vielä? Tämä mä luulen oli tässä. Kiitoksia mun osalta. Ja nyt tästä vissiin jatkaapi Riitta. Oliko näin? Joo, kiitoksia. Kiitos Paulalle ja kaikille rahoitusasiantuntijoille esityksestä. Ja nyt me aletaan olla tässä ihan on hyvin pysytty aikataulussa ja nyt aletaan olla loppumetreillä tässä. Tämä on ollut tuhti tietopaketti, mutta teillä on tosiaan mahdollisuus sitten tutustua näihin aineistoihin. Nämä laitetaan myöskin sinne rakennerahasto.fi-sivulle. Ja sitten noihin kysymyksiin toivottavasti olette saaneet vastauksia. Siinä tietenkin aika pikaisesti niihin pyritään vastaamaan, mutta niihinkin on tarkoitus tehdä kooste ja niihin kysymykset ja vastaukset niin kuin esille sinne rakennerahastot.fi-sivulle. Tämän siihen kohtaan, missä uutiset on tästä tilaisuudesta. Ja vielä ehkä niin kuin yhteenvetona se, että semmoisia niin kuin täysin pitäviä ennakkotapauksiahan me ei voida sanoa, mutta että noin ylipäätään kun hankkeita hakee, niin on varmaan hyvä keskustella rahoittajien kanssa. No, juurikin siitä, että onko oikeassa erityistavoitteessa toimintalinjassa ja tämmöisiä huomioita niin kuin etukäteen, mutta että sitten kun tekee sitä, niin muistaa sen, että on tärkeää, että hanke on niin kuin kustannustehokas ja vaikuttava ja hankkeessa on niin kuin hyvä idea ja ajatus. Ja sitä ei niin kuin voi etukäteen määrittää, että minkä verran pitää olla väkeä tai näin, vaan se on nimenomaan sitten riippuu siitä kyseisestä hankkeesta, että mikä on sitten vaikuttavaa ja tehokasta toimintaa. Mutta aika matalalla kynnyksellä kannattaa keskustella meidän rahoitusasiantuntijoiden kanssa, joiden yhteystiedot tulee tuossa seuraavalla dialla myöskin. Joo, mutta ei. Laitatko vielä sen edellisen dian? Eli tämän päivän osalta tämä oli tässä ja sitten seuraava tämä kakkosinfo, jossa tulee tosi tärkeää tietoa niin, ja johon toivon ja kannustan teitä osallistumaan, niin siellä pidetään 33. kello 13-15 ihan tällä samalla mallilla ja siellä on kustannusmallit, palkkamallit, de minimis -asiat, ryhmähankkeet, eurojärjestelmään perehdyttämistä ja osallistujatietojen kerääminen ESR-hankkeissa. Eli ihan semmoisia käytännön kysymyksiä sitten meidän rahoitusasiantuntijat siellä neuvoo. Eli toivottavasti mahdollisimman moni pääsee sinne mukaan.
Ja tuota, laitatko sitten sen seuraavan dian? Tässä on tosiaan tässä viimeisellä dialla tai toiseksi viimeisellä dialla niin meidän rahoitusasiantuntijoiden yhteystiedot, että siellä on joitakin laitettu esimerkiksi valtakunnallisten hankkeiden osalta, vaikka Henri ja Anne-Maria ja Marika, että he ovat ensisijaisesti niissä, mutta kaikki voi ottaa yhteyttä ja he sitten kyllä voi neuvoa, jos eivät niin kuin voivat ohjata sitten asianomaiselle rahoitusasiantuntijalle, kuka valmistelee tietyn tyyppisiä hankkeita. Tässä on Oulun, Kajaanin ja Rovaniemen yhteystiedot, eli tuota niin yhteydenottoja on näiden kautta mahdollista ottaa ja sähköpostilla tietenkin myöskin, eli etunimi, sukunimi ja elykeskus.fi. Ja tuota, mitähän tässä oli muuta sitten vielä? Ei oikeastaan muuta kuin tuota, kiitos kaikille osallistumisesta ja aika mukavasti tuli kysymyksiä siellä ja tuota niin jatketaan sitten parin viikon päästä. Kiitos, hei hei. Kiitos. Mm-hmm.